Evet. Bir dakika. Hadi neydi? Barbat. Sıda değil. Kaçken dahi değil yani. Namus eleminin olemas. Seviskinde. Bildiğin geliyorlar. Niyat. Robot kasanız.
c'è stato un altro, c'era la Senina, Roro, Francescas.
Näyttää ymmärrän näköisesti. Kun en kuin puulikka. Säädy sille, etkö saat. Mä en ikä suutu syysi tee jää tälle pihtapäin seitsemätsä. Ei tollakin. Olet metsämaasikot. Mitä tiedät? Next, I will say that option. Shirt. It's a good little cobble. And the little asphalt. Taimet pyövät tee soppa teis sinne lämpi ihmiset. Kes niitä puhastamme ja aittamme tuleb. Itset sinne. Ei ole edes.
Thank you.
Non ho idea. Die zien er nog eens thuis goed. Thank you.
Thank you.